Tervehdys. Kiva, että olet jälleen tällä kanavalla. Tänään kuulemme, mitä meille kertoo ammattipyöräilijä Lotta Lepistö. Eletään syyskuun puolta väliä. Mikä on saanut sinut Suomeen nyt tällä hetkellä? Me ei lähdetty tuonne Madridiin ajamaan kisaa viikonloppuna, niin mä ajattelin, että tuun tänne Mäntsälästä ajamaan tempoa, kun katsoin kalenterissa, että on kisa tarjolla. Miten, jos ajatellaan nyt eletään jo syyskuuta, kausi alkaa olemaan takana, miten itse luonnehtisit tätä kautta? Mun kausi tänä vuonna on ollut vähän sellainen vuoristorata, että on ollut ihan hyviä pätkiä, mutta sitten on ollut vähän tosi huonojakin pätkiä. Että ei nyt ihan niin tasainen, mitä mä olisin toivonut. Miten itse ajattelet sitten tästä eteenpäin tulevaa kautta uusi talli, minkälaisia ajatuksia se tuo sinulle? Tässä olisi nyt ensin noin MM-kisat tietysti, että ne pitäisi saada alta pois ja sitten parikin kisaa vielä Italiassa sitten niiden jälkeen. Ja sitten tosiaan tallin vaihdos, että olen kyllä ihan innoissani tästä uudesta mahdollisuudesta. Ja mites, onko sulla sitten tavoitteet myöskin 2 vuoden päästä Tokioon? Joo, kyllä just noi reitit julkaistiin ja muuta, että kyllä siellä olisi isoja tavoitteita sitten sinne. Meillä on tässä oma kuntoilijaporukka tavallaan lähdössä Majorkalle, niin minkälaisia terveisiä lähettäisit meidän pappaporukalle ja kuntoilijaporukalle tänne Majorkan leirille, joka alkaa nyt tässä ihan tulevalla viikolla? No mä toivotan mukavia ajokilometrejä ja toivottavasti on vielä tosi hyvä sää ajaa niitä, että nauttikaa ajelusta ja niistä kahvitteluhetkeistä siellä lenkin lomassa, että tää on nyt tosi mahtavaa aikaa sitten siihen.